Sä oot analysoinut tänä vuonna pelkästään yli 200 orgaanista videota, niin mikä toimii somessa tällä hetkellä kaikista eniten? No jos puhutaan yrityksen sisällöstä, niin totta kai tällaisilla niin kaikilla hauskoilla viihdesisällöllähän sä saat niitä näyttökertoja, mutta se ilo jää vähän lyhyeksi. Mut jos miettii oikeasti sellaista sisältöä, mikä on tarkoituksenmukaista, se on kaupallista ja se tukee sitä muuta markkinointia, pakko nostaa heti yksi pointti. Tällaista niinku kiilloteltua mainosmaista sisältöä pitää välttää kaikin keinoin. Mitä toi niinku tarkoittaa sitten, jos se sisällö on niinku kaupallista, mutta ei saa olla kuitenkaan mainosmaista? Se mikä tekee noista videoista mainosmaisia on oikeasti ihan pienet sanakäänteet. Se sisältö pitää olla henkilökohtaista, mieluusti tällaista niinku omaa tarinaa. Vastaava, sehän toimii aina. Ihmiset rakastaa tarinoita. Yritysten tarina, backstorya. Ja kaikki tällaiset aidot testit. Esimerkiksi jos olet vaikka sähköpyöräfirma, niin sä vertaat sähköpyörää ja ihan perus jopoa. Eli jos sä saat niinku tuotua asioita ilmi tarinamuodossa, esimerkiksi jos sulla on vaikka yrityksellä ihan sairas myyntivaltti, niin tuo se jonkun asiakaskokemuksen kautta ilmi. Eli sulle tapahtuu esimerkiksi X-asiakkaan kanssa näin, kun asiakas sai tän sun palvelun. Versus se, että mulla on nyt ihan sairas palvelu ja tää maksaa sulle hemmetin vähän ja tää on markkinoiden paras. Ei sellainen, vaan sellainen, että mun asiakas osti tän, hän hyötyy tästä näin.